Niin Jaana, uudiskohteeseen kun tulee teiltä kalusteita, eli tässä on eteisen komeroon tulossa ja on tulossa kylpyhuonekalusta, niin miten ne mitat, kuinka ne tulee ne mitat niin tavallaan varmisteltuu? No ensin tietysti lähdetään siitä, että on se talon pohjapiirustus, mihin lähdetään katsoa ne kaapiston koot. Just. Ja sitten paikan päälle joko myyjä käy tarkistamassa sen tai asiakas itse tarkistaa. Joo, eli nyt tietysti uudiskohteessahan on aina yleensä hyvät pohjapiirustukset tänä päivänä, niin kuin olla pitää jopa lupienkin vuoksi, mutta tietysti saneerauskohteessa voi olla vähän eri tilanne, että se on melkein käynti sitten, vai riittääkö se ihan, että asukas soittaa tilaaja soittaa teille, että mä haluan tähän ja tämän kokoisen kaapin, niin onko se niin kuin siinä? No siis se riittää. Varmistamassa? Se riittää, jos asiakas on sitä mieltä, ja tullaan siihen tulokseen, että ne on oikein ne mitat. Mutta sanotaan, että yleisesti ottaen totta kai kannattaisi käydä myös paikan päällä. Aivan, koska kuitenkin se on sitä saatetaan mitata yhtäkkiä jollain tuollaisella ompelumitalla ja siinä voi olla jotain. Joo. Muun muassa tässähän on, näkee tämmöisen hauskan tilanteen tuossa sokkelin osalta, että normaalisti ihan sokkeli on 70 milliä niin kuin kalusteessa, eikö niin? No joo, tässä meidän jumborunkosessa kyllä. Joo. Mutta nyt tähän on jouduttu ton imurilaitteen takia nostaa sitä 125. Keskuspölyimurin sisäänmeno paikka on siinä ja Pertti on jo tehnyt siihen sitten vähän jykevämmän sokkelin sitten, eli siinä se menee nyt sitten kiinni. Nämä on tämmöisiä tapauskohtaisia installaatioita, kyllä, että niihin ei niin kuin etukäteen aina voi oikein varautua. Että silloin täytyy olla emmettä mukana, että pystyy tekemään. No joo, tai sitten tosiaan, että se asiakas on tietoinen asiasta etukäteen. Niin, etukäteen. Tämmöiset kannattaa aina sen tilausvaiheessa sitten niin kuin tosiaan laittaa. Mitä se on? Tämä on jumbo-runko, tämä on vähän jykevämpi. Joo, eli 25 milliä vahvuus. Just. Mitä tämä pinta oli? Siinä on melamiinipinta. Just, melamiinipinta näyttää niinku puuviilulta ihan. Joo, tammea. Tammiviilu. Niin, eli tähän tulee eteisen komero, liukuovi, paikkakunta-ohjelmassa. Silloin Jaran tehtiin sellainen peiliversio. Onko tää ja? Mielestäni oli, mutta kohta nähdään. Niin. Ja sitten myöskin kylpyhuonekalusto. Tosiaan uudiskohteesta on kysymys. Niin Vilkassa toi lähtötilanne tuolla kylpyhuoneessa vielä. Eli kylpyhuoneen tilannehan on siis se, että värivaihtoehtoja on tietysti lukemattomia, ehkä lukemattomia, mutta paljon. Paljon löytyy, eli on maalattuja MDF-ovia eri väreissä, vähän eri kuvioilla. Niin. Puuovea löytyy kylppärikalusteisiin, laminaattiovet. Onko aina niin se lastulevy, vai mitä se nyt on, se runko, niin onko se aina niin kosteuden kestävä? On, kosteuden kestävä kalustelevy. Kosteuden kestävä kalustelevy, eli tarkoittaa sitä, että se on niin roiske. No, että ei siinä nyt vettä voi laskea. Ei voi laskea. Niin. Eli siis ilman kosteuden kestävä ja semmoisen pinta, mutta se, että jos siinä on aina vesi pisara päällä, niin voi käydä huonosti. Sitten yksi semmoinen aika tärkeäkin pointti, että kun aletaan asentaa näitä kylppärikalusteita, jos niitä nyt vaikka joku itse ajattelee asentaa, onhan se tietysti mahdollista sekin, että pinnat valmiiksi ekana. No joo, mieluummin sitten, että se laatoitus on tilassa valmiina ja tietysti sitten veden tulo ja sähkösysteemit paikallaan. Siinä olikin muuten hyvä pointti, eli tässä nyt voidaan nähdä muun muassa tässä, että on vesijohdot tulossa tuossa kohtaa, niin mikäli tilaaja haluaa ja useasti haluaa, että ne ei kauheasti näy siellä, kun ei nyt välttämättä mitään hirveän kauniita nuo kupariputket on, niin siinä on yksi pointti, mitä kannattaa tietysti siinä vaiheessa miettiä, kun rupeaa kalustetta tilailemaan, että millain laittaa nuo. Että jo putkiasennusvaiheessa pitäisi periaatteessa olla tieto siitä, että minkälainen on se valmis. Jos on hyvät suunnitelmat, silloinhan siinä ei ole mitään. Näin on. Mutta saneerauskohteessahan joskus joudutaan ihan väkisin koukkimaan. Joo. Koukkimaan niin sieltä sun täältä. Mutta me jatkamme tästä. Me ruvetaan pikkuhiljaa tuossa tsekkaa, kun toi Pertti asentaa näitä kalusteita. Eli pysykää kanavalla. Noin, eli Pertti, nyt rupeaa tulee kylppärikaappiin. Tää on ilmeisesti peilikaappi, joka on tässä paketissa. Joo. Ainakin ohjeen mukaan. Mä tarviin tätä ohjetta, mutta sä et ei enää tarvita. Tarvitse sitä. Et se menee niin ensin otetaan pakkauksesta taustalevy, kaapin taustalevy ja sitten siellä on ovet. Just. Eli taustalevy on tavallaan pakkauksen suojana myös tässä tapauksessa erittäin kätevää siinä mielessä, kun ajatellaan, että ei ole turhia pakkauspahveja niin sanotusti. Ja sitten tulee... Sen jälkeen on katto ja pohja, jonka alla on lasihyllyt pakattuna. Joo. No niin. Justiinsa.
Sitten on sarjalaudat, tukilaudat ja päätyt. Just. Ja osapussi. Osapussi. Ja niillä pitäisi lähteä, mikäs toi on? Liima. Just, liima, joo. Okei. Et siitä pitäisi lähteä. No ei se mitään, se varmasti lähtee siitä. Ja kuten sanottu, niin mä voin seurata näitä ohjeita tässä sillä välin, kun sä rakenna. Niin ei mitään, me jatkamme tästä. Eli pohjat menee kiinni siellä, eli nyt kysymys on taas Pertti Saranoista, eikö näin ole? Kyllä. Ja nyt on sivulevyistä kysymys. Joo. Joo. Näköjään mä antaa ohjetta vaan lueskelen tossa, niin huomasin, että näin on. Sitten sä pistät siihen tapit. Eli vanha kunnon hyvä systeemi, puutappi, osoittautuu tänäkin päivänä ihan pettämättömäksi, eikö näin ole? Kyllä. Ja oikea määrä löytyi 4 per sivu. Ja sitten on jonkunnäköinen pussi taas. Kysymyksessä on siis ruuveja. Tää on kiinnitys, Joo. millä kasataan tää koko kaappi. Joo. Just. Niin, eli se on, katos, aika kätevä. Siinä on tommonen kierre niinku valmiina. Joo. Justiinsa. Noin. Ja sitten täytyy katsoa, ettei liian rajusti vedä, eiks niin? Joo. Meneehän toi siis konevoimalla, niin tonhan saa vaikka rikki väännettyä, että... Tällä ei. Tää on... Niin siis se on momentti siinä, niin justi. Aivan. Oikein loistavaa. Niin Pertti, eli ne tapit kun äsken kierrettiin siihen runkoon, niin nuo nyt on ne vastakappaleet. Vastakappaleet, millä lukitaan sitten tää... Aivan. Ja se haalo pannaan sillain päin noin, että se tappi osuu sinne tavallaan siihen lukittusmutteriin, vai mikä se nyt on virallisesta nimeltään, mutta noin. Ja nyt se menee, niin kun ne tapit menee sinne ihan noin täydellisesti. Siihen ei tarvitse liimaa eikä mitään, että se puree kyllä noin. Se puree ruuviin, kiristetään paikalleen. Justiinsa. Sitten lyödään tuolla. Siihen tulee niihin tappeihin, sitten tulee noin. Kato. Ja vielä et ole ohjetta lukenut. Ei. Justiinsa. Ja noin. Noin. Ja sitten ymmärtääkseni on kysymyksessä kiristäminen. Sä vedät taas akkukoneella, koska sulla on se momentti edelleenkin siinä, niin se ei tule liian lujaa sitten. Noin. Justiinsa. Kyllä. Niin eli nyt tulee se taustalevy siihen kiinni, mikä oli sen paketin päällä äsken. Ja perinteinen konsti, parempi kuin pussillinen uusi ja naulalla kiinni, eikö niin Pertti? Kyllä. Ja varmasti toimii, että tämähän toimii myös niin jäykistävänä nyt sitten tämän kalusteen, eikö tavallaan jäykistyslevynäkin. Joo, tällä saadaan, tää pysyy, taustalevy on ristimittainen, suorakulmainen se pysyy. Niin se on, niin. Se on. Taustalevy pistetään napakasti, niin se on varmasti suorassa kunnossa tuo kaluste silloin. Kyllä. Näin on. Niin Pertti, siinä on ihan fiksuun paikkaan pistetty itse asiassa toi sähköputken paikka. Toi kannattaa nyt huomioida tuossa vaiheessa, koska kaapistossahan on ylälevyssä valot. Joo. Täällä tulee sähköt tänne kaappiin, minkä jälkeen ne saadaan nostettua tänne valolipalle. Just. Ja kytketään tänne rasiin. Selvä. Eli silloin tarvitsee vähän sähkäriä. Silloin tarvitsee sähkäriä. Selvä. Ja nyt kuitenkin niin se kannattaa nyt tosiaan varmistua sen, joka sähköasentaa tai rakentaa taloa, että jo siinä vaiheessa ne tulee oikeaan paikkaan. Ei tarvitsisi pinnoissa vetää. Joo. Niin kuin täälläkin tulee nyt seinässä valmiina. Juuri näin. Ja äsken puhuttiin Jaanan kanssa tossa, niin niitä vesijohtoputkien tai vesiputkien paikasta, niin ne on just sopivasti kaapissa. Ne on tuolla nyt mitoitettu, ne tulee tonne allaskaapin sisään. Että kaikki jää tavallaan piiloon. Just. Näin. Ja yläkaappi nousee paikalle ja me nähdään, tossa sä oot kasannut toisen samanlaisen tähän kiinteistöön, niin me käydään vilkaisemassa, miltä se näyttää, kun se on valmis. Eli vilkaistaan tonne yläkertaan vielä. Pertti jäi asentaa sinne alas vastaavanlaista kalustetta, mutta se on vähän isompi. Tänne yläkertaan on tullut pienempi. Ja nyt Jaana on tää
edelleenkin tämä oven asennus, sä oot nyt näitä tottunut niin paljon laittaa. Katsotaan millainen se nyt meni. Eli tässä ei tarvitse enää tässä vaiheessa ruuata muuta kuin pistää ovi paikalle. Ei tarvitse ruuata. Okei, katsotaan millainen se sitten loppuviimeen menee. Viimeksi meni ainakin ihan nappiin. Nyt on jännittää. Ei tässä tosiaan täällä tämmöiset lipsut takana. No se oli siinä. Ei ihan vielä. Nyt on naps. Joo. Ja naps. Noin. Ja sitten tosiaan ruueilla säädetään ja niin poispäin. Tämä on käyttövalmis. Peilit molemmilla puolilla, erittäin järkevää. Ja niin tosiaan, niin tässä on myös, niin kuin näette, niin tässä on nyt se valoramppi, mistä puhuttiin, se ei ole vielä kiinni, kun sähkäri ei ole asentanut. Mutta täältä saadaan sähköt tänne valoramppiin ja tänne tulee sitten valot siinä vaiheessa, kun sähkäri käy paikalla. Niin siinä on valmis paketti ja helposti tuli.